Moikka kaikille ja tervetuloa uuteen videoon näin vuoden jälkeen. Tässä videossa mä esittelen teille vähän mun tuotteita. Ja tuossa alussa näkyy mun IG:t ja nää, joten menkää seuraa. Kiitos 50 seuraajista sekä näyttökerroista sekä tykkäyksistä. Teitä on tullut tosi paljon sinne, mutta joo, aloitetaan. Mä nyt eka haluan näyttää teille, mitä tulee tilauksiin ekstraksi. Normaalisti mulle tulisi vähän tilauksen koosta riippuvasti niin tarroja, mutta seuraavan tilauksen tulee 3 tarraa plus ekstra tarra ja korvikset. Eli kuromitarra, sitten on simpukkakorvikset. Sitten tulee tällainen virkattu pussukka. Ja jos ei toi väri, niin sitten sä voit saada minkä värisen sä haluat. Mutta joo, eli eka tämmönen pupu, ja tää on 17 €. Ja tossa on tehty langasta noin niin kuin silmät ja suu, niin toi käy niin kuin minkä ikäisille vaan, ja vaikka unileluksi tai pehmoleluksi, tai turvakaveriksi jopa. Sitten tämmönen ihana pussukka, ja tonne mahtuu siis ihan mitä vaan, toi on silleen ihanan niin kuin sopivan kokoinen. Ja noita saa niinku eri väreissä. Tilauksen yhteydessä voi sanoa, minkä värisen haluaa, jos ei toi väri houkuttele. Sitten tällainen medusa. Ja tän voi siis laittaa mihin. Tän voi laittaa niinku roikkumaan. Ja tossa on aika pitkä toi naru. Ja seuraavaan. Sitten tulee näitä koruja. Ja ekana tulee Marimekon koru. Tämä on mun itse tekemä. Tämä ei ole mikään uniikki, tai tämä on uniikki, mutta tämä koru niin, ei ole mikään Marimekon oikea tämmönen niin kuin mertsi tai tämmönen. Eli tuossa on lukko, ja voi säätää vähän. Sitten tuossa on toi itse riipus, ja toi riipus, niin toi on sen verran paksu, että älkää huoliko, se ei mene rikki. Ja se ei ole mistään pahvista tai paperista. Sitten seuraavaksi tällainen ihana käsikoru, jossa on tommonen pinkki teema, vaaleanpinkki. Sitten tuossa on tommonen ihana riipus ja tollaisia valkoisia helmiä. Ja toi on tosi söpö. Kannattaa siis hankkia. Sitten seuraavaksi 2 tällaista samanlaista korua, mutta eri värissä ja eri riipuksilla. Toisessa on tää sininen teema ja tommonen ihana tassu. Ja toisessa on pinkki teema ja kuuma ilmapallo riipus. Ja mä joudun siis vähän nopeampaa puhumaan. Mutta seuraavaksi tällainen ihana siniteemainen käsikoru, missä on lukko, mutta toi venyy silti. Ja tuossa lukee niin kuin Ocean. Ja tuossa on tällaisia ihana tähtiyksityiskohdat. Sitten tällainen venyvä käsikoru, missä on lukko. Ja tuossa on tämmöinen tähti. Ja tuossa on tällaisia ihania pikkuhelmiä. Ja toi on tosi söpö. Sitten vesimelonikäsikoru, missä on tämmöinen fimohelmi. Ja kultaisia tosia pikkupalloja tuolla. Ja sitten siinä on tällainen vesimelonin väri. Menee pitkin. Joo. Tässä on sitten vähän enemmän yksityiskohtia. Ja tää on tosi hieno. Tuossa on tommoinen violettipallo, missä on vähän kimalletta, mutta se kimalle ei niinku lähde käsiin tai niinku irtoa. Sitten seuraavaksi aloitetaan tosta kiposta. Ja joo, mun piti ottaa tuolta siis 1 koru pois, missä oli mun puhelinnumero, joten joo. Tässä on perhoskäsikoru, ja tää on ollut vähän pitempään myynnissä. Eli nyt tulee koruja, mikä on ollut vähän pitempään myynnissä, ja toi on tosi söpö. Sitten tällainen ihana simpukkakäsikoru, mikä on vähän tämmönen niinku meriteemainen ja vähän ehkä merenneito. Ja nämä kaikki löytyy IG:stä myynnistä ja jotkut Vintedistä. Sitten tollanen ihana basic käsikoru, missä on niinku tommonen pinkki teema ja tommonen silmä. Ja toi nyt ei halua tarkentaa, mutta mennään seuraavaan. Tällainen ihana nallekarkkikäsikoru. Ja tossa on tommonen peikepinkki valkokäsi, siis peikepinkki valko teema. Ja sitten toi ihana riipus. Seuraavaksi tämmöinen sininen rusettikäsikoru. Ja saa siis säädettyä, koska siellä on se sellainen jatkoketju. Ja tuolla on tollasia ihania sydänhelmiä ja kaikkea tollasta. Ja tää on tosi hieno tää koru. Sitten tollaset samalla teemalla vähän jatkuu tommonen niin kuin käsikoru. Joo. Noi on korvikset, anteeksi, hei kamalasti. Sitten avaimenperä.
Tää on tämmönen violettivalkoteemainen. Tossa on perhonen, on nallekarkki, rusetti ja tuollaista simpukkaa ja tommonen ihana sydän kiinnitysmekanismi. Seuraavaksi ametisti kaulakoru. Tässä on aito ja ametistin noita siruja ja toi venyy sekä tuossa on tommonen ihana tommonen ihana lukko. Mutta mennäänpä sitten seuraavaan. Seuraava on tällainen kilpikonna käsikoru, missä on tällaisia punaisia helmiä, muuten valkoisia ja sitten tuossa on toi kilpikonna, joka on ihana tommonen pinkki. Näitä ei ole saatavilla kuin vain 1 kappale, joten nopeet syö hitaat. Joo. Seuraavaksi tällainen hymynaama käsikoru, missä on paljon laattahelmiä ja siellä on pinkkiä, punaista ja valkoista. Ja seuraavaksi tulee tämmöinen todella yksityiskohtainen tämmöinen, missä on tosi paljon yksityiskohtia, eli riipuksia 4. Sitten siellä on kaikkea tällaisia helmiä ja joo. Sitten tällainen vähän basic, tää on tehty Halloweenin aikaan, tommonen käsikoru, missä on ristiriipus. Ja sitten olikohan tämmönen nyt viimeinen, varmaan oli tällainen ihana kirsikkakäsikoru ja toi siis venyy. Kiitos paljon, että katsoit tämän videon ja kiitos vielä 50 seuraajista ja näyttökerroista ja tykkäyksistä. Mulle on tulossa tässä toukokuun aikana toi arvonta, joten toivon, että osallistutte siihen. Mutta tältä erää tämä olisi tässä ja luulisin, että seuraava video tulisi vähän aikaisemmin kuin vuoden päästä, mutta mä vähän niin kuin unohin tämän YouTuben, mutta hei hei!